terve. Ellain minä viime videolla minä sanoin, että minä menen tehdä video joka päivä suomea. Tämä on pikku vlogi. Nyt minä menen kauppaan ja tänään on ulkona aurinkopaista, mutta se on vielä todella kulma. Mutta minä olen iloinen, koska päivät on pitkät ja tosi valioissa. Minä ajattelen, se on hyvä ajatus, kun minun pitäisi videon joka päivä, kun puhun suomea. Tarpeeksi tänään. Hei hei! Ulkona on tosi kaunis. Nähdä aurinko. Se on minun tiellä. Valkoinen. Paljon lunta, mutta paljon valoissa. Heippa!